Moikka ja tervetuloa katsomaan mun keijopelöjä sarjaa. Sarja, jossa me puhutaan Disneystä ja vaan Disneystä. Ja tänään meillä on aiheena Akuankan veljenpojat, vaikka ne on oikeasti sisarenpojat, Tupuhupujan lupu ja miksi ne ei ole ehkä sittenkään kolmosia. Mä haluan aloittaa tämän videon sanomalla, että nämä on asioita, joita mä oon itse vähän tässä nyt tutkinut. Ja tää ei ole mikään edes teoria, mikä menee Disney-fandomissa ympäriinsä, vaan mä kuulin tästä vaan random podcastissa ja kiinnostuin heti. Ja joo, tää ei ole mikään sellainen, että Disney on sanonut, että ne ei ole kolmosia, mutta mulla on teoria, miksi ne ei ole ehkä kolmosia. Ja te olette halunnut lisää teoriavideoita, joten ottakaa, kun mä kaivan mun muistiinpanot täältä, niin me voidaan aloittaa. Ja se, kun teistä ei vielä tiennyt, niin nyt vuonna 2017 Amerikassa alkoi Disney XD-kanavalla tää uusi Ankronikka, joka perustuu Carl Barksin, kauhean vaikea sanoa, Carl Barksin Akuankka sekä Roopisita sarjakuviin, jonka pohjalle perustuu myös 1987-1999 vuosien Ankronikka-sarja, eli se alkuperäinen. Nyt tämä Ankronikka-sarjan toinen kehittäjistä on sitten sanonut, että Tupulle, Hupulle ja Lupulle haluttiin sellaiset todella erilaiset niinku persoonallisuudet, että ne on huomattavasti erilaisia toisistaan, ja tästä mä oon oikeasti tykännyt tässä uudessa sarjassa, koska niistä oikeasti erottaa, että kuka on kuka. Muutenkin kuin vaan vaatteiden perusteella. Ja joo, nämä persoonallisuudet pohjautuu niiden syntymäjärjestykseen, joka on siis Dewey, Huey and Louie siinä järjestyksessä, missä sanotaan englanniksi Tupu, Hupu ja Lupu, joka on suomeksi sitten Lupu, Tupu ja Hupu. Eli vanhin näistä, eli Lupu, joka on tosiaan punaisissa vaatteissa tai punaisessa lakissa, on selvästi tämä kaikista vanhin näistä kolmikosta ja on sellainen vastuullinen ja se käyttää tosi paljon sitä sudenpentujen käsikirjaa niin kuin periaatteessa kaikkeen, että sen huomaa varsinkin yhdessä jaksossa, että se on, niin kuin, se on lopun elämä ja se pohjauttaa kaiken sen tiedon siihen sudenpentujen käsikirjaan. Tupu, joka on sinisissä vaatteissa, on sitten tällainen todella perinteinen middle child, eli keskimmäinen lapsi ja Tupu janoaa kaiken maailman seikkailua ja vaaroja ihan vaan sen takia, että se pääsee erottumaan joukosta. Että se on se, joka ensimmäisenä ryntää aina kaikkien vaaratilanteiden keskelle ihan vaan, että se erottuisi siitä veljeskolmikosta. Ja sitten veljeksistä nuorin, eli Hupu, on tosiaan pukeutunut vihreeseen. Ja Hupu nauttii oikein siitä, että se on se niinku nuorin lapsi. Että se pääsee pois kaikista hankalista tilanteista, siihen kiinnitetään kaikista vähiten huomioon. Ja se on selvästi niin kuin kaikissa sellainen ovelin tuossa sarjassa. Mutta joo, nyt kun me tiedetään nämä faktat Ankronikasta, niin me voidaan puhua siitä, että miten linnut saa kaksosia, tai tässä tapauksessa kolmosia. Joskus voi tapahtua niin, että linnulla, joka on saamassa jälkikasvua, ei ole toi alkioiden säätelysysteemi vielä kehittynyt ihan kunnolla. Ja tämä tarkoittaa sitä, että se saattaa vahingossa pistää kaksi alkiota yhteen munaan, joka meinaa sitä, että siellä munassa on kaksi alkiota. Ja esimerkiksi kananmunissa saattaa joskus olla kaksi keltuaista sen takia, koska se säätelysysteemi ei ollut välttämättä kehittynyt niin paljon, että sinne on sitten joutunut näitä keltuaisia kaksi. Ja tämä meinaa sitä, että siellä on kaksoset. Eli siellä yhdessä munassa on kaksi alkioa, tai no, puhutaan nyt keltuaisista, se on jotenkin helpompaa. Mutta joo, eli siellä on sitten niin sanotut tuplakeltuaiset. Mä en tiedä, mä suomensin tämän suoraan englannista, koska näistä ei löytynyt suomeksi tietoa, mutta puhutaan nyt tuplakeltuaisista, okei. Näistä munista, joissa on sitten tuplakeltuainen, on tietenkin tehty myös erilaisia tutkimuksia. Ja yhdessä tutkimuksessa siihen otettiin yhteensä 7552 munaa, joista loppujen lopuksi 208 oli niin kuin tuplakeltuainen, eli tosi pieni prosenttimäärä. Ja näistä munista 64% niistä niin kuin alkioista kuoli jo ensimmäisen viikon aikana. Ja loppujen lopuksi kävi niin, että kun niitä siellä hautumassa sitten tutkittiin, niin kaksi munaa näistä yli 200 päätyi siihen pisteeseen, että ne pääsivät kuoriutumaan, mutta vaan toisesta tuli elävät niin kuin lintukaksoset.
Ja nyt kun me tiedetään tämä, niin se kuinka harvinaista on, että lintu saa kaksoset, on, siis ne mahdollisuudet on todella pienet. Koska miettii, että yleensä niitä kaksosia, että ne yleensä vaan niinku kuolee, koska niillä ei ole tilaa kasvaa siellä munassa. Niin miten mahdollista on saada kolmoset? Ei varmaan hirveän mahdollista. Ja sitten se, että tupulla, hupulla ja lupulla on tämä syntymisjärjestys. Niin jos ne olisi kaikki syntynyt samasta munasta, niin ne olisi syntynyt samaa aikaa. Ja niin, mä puhuin tästä mun kaverin Suvin kanssa tuossa eilen. Ja siis kun me ollaan molemmat tavallaan kuviteltu, että ne on kaikki tullut eri munista, mutta syntynyt samaa aikaa, mutta kun ne ei oo, ainakaan nyt tämän uuden ankronikkakehittelijän mukaan, niin ei ne, ja vaikka ne olisi syntynyt niin kuin eri munista samaan aikaan, niin ei ne siltikään olisi kolmoset, koska kolmoset on siellä samassa munassa, niin kuin kaksosetkin. Joten, joo, onko tupuhupu ja lupu sittenkään kolmosia? Me ei tiedetä. Mutta joo, kertokaa ihmeessä, että mitä mieltä te olette tästä asiasta tuolla kommenteissa. Ja eipä mulla muuta. Me nähdään ensi videon parissa. Moikka!